Joka puolella missä liikunkaan, mua alkaa kuumottamaan. Repusoni fiskarsin kirves, äänen kanssa sano älä ole noin pilves. Joka puolella missä liikunkaan, mua alkaa kuumottamaan. Tervetuloa alkaa paranoidin elämää. En muista yhtään mitään vitaminaa enempää. Ja välillä tuntuu kun on päällä hima kuosit. Ja kieleni valtaa mun pimeämpi puoli. Pakko päästä eroon näistä kahleista. Pakko päästä eroon näistä pirilaineista. Kiitos seurasta hainisit ja tsiksit. Mut nyt on verrannut mun viimeiset kiskit. Vittu missä ikin liikunkaan. Mua alkaa vaikuttamaan. Miltä tuntuis istua paran frendin kanssa kahvilassa. Ja tajuta että se frendi ei olekaan olemassa. Tai esimerkiksi herätä ja tajuta yks aamu, että se mimmi jota bylsit viime yönä oli haamu. Miksei tunnu missään vaikka tappais jengi suu hymys. STC tuli näyttää mistä on se kysymys. STC vaino perhe jos katut vaan silmin se on erhe. Tutti mörö vaino visio lasten tarha jossa ne vision hiekkalaatikossa mukavasti kyky paskalla. Soittamassa skittaa jossa näyttäis olevan kultainen kalla. Kuten varmaan huomaat tässä reunalla keikutaan. Kuka tuolla askeltaa luultavasti ei kukaan. Ja laskuja, kadukulma huora vaati tilisiirtomaksuja. Mielenkiinto sammuu ja piilopaikka laahusta. Vaasan kadun rapussa nirvana saavutan. Hiljasta aamulla niljakas hapuilu silkasta halusta. Kirkkaasta flintasta sama lohtu kuin lapsuuden iltasadusta. Vailla savuissa harmaassa maassa. Tajunta karvan varassa ja maailma taipuu kuin paska selkä. Näin hukassa ei jaksa pelkää. Vaikka kävellen tuhatta punasta päin. Näin peilikuvasta etten oo puhdasta kultaa. Vaan jänkin hajuinen kusipää kalloluinen. Vaino harha ohari vaimon hakka ja paita. Jos se sen laita päätä sekasin, niin ei taisit mikään taida. Ihmisellä on perusteltomia epärealistisia uskomuksia, jotka saattavat perustua havainnon tai kokemuksen väärään tulkintaan. Harho luulot ovat vainoamisharhoja, suhteutamisharhoja, suuruus, harholuuloja, mustasukaisuusharhoja, erottisia harholuuloja tai somaattisia harholuuloja. Ihminen saattaa vaikkapa uskoa olevansa poikkeuksellisesti tärkeä henkilö. Saattaa uskoa muiden voivan lukea ääneen hänen ajatuksiaan, kokea aiheettomasti itseään vainottavan tai henkään unohtavan. Ihminen saattaa tulkita virheellisesti toisten elättää koko esimerkiksi lehtikirjoitusten täysin perusteella viittaavan nimenomaisesti hänen isänsä. Ei vidi, eriskummallinen tunnevera käytös. Psykosidiagnoosin saamiseksi ei vaadita todellisuuden toinen aivan kyvyssä, vaan henkilön käytös voidaan määritellä psykoseksi. Silloin kun hänen puheensa tai käytöksensä säällä vaikuttaa hyvin noudelta tai eriskummalliselta. Psykoottinen puhe on siinä määrin epäluulistaa, hajonaista tai seikkaperäistä ja yksityiskohtiin pakeutuvaa, että sen ymmärtäminen kuulijalle on erittäin vaikeaa tai mahdotonta.